No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru täällä paikalla ja joo, pitkästä aikaa. Mähän tossa tein sellasen jonkun muka hauskan vanilla kola arvostelun tossa syksyn aikana, mutta siis ihan niin kuin NS kunnon logi on viimeksi vissiin tullut. On sit varmaan puoli vuotta. Mä en nyt itse asiassa tarkistanut sitä ennen kuin mä rupesin nauttelemaan itse tässä, mutta kovin pitkä aika on mennyt ja ei ole nyt ihan vielä ainakaan toteutunut se että kun pääsin nyt omaan kämppään, niin olisin sitten tässä tämän vlogikanavan parissa aktivisoitunut. Mä en edelläkään tiedä, onko toi sana. Vaan pikemminkin kävi päinvastoin. Mutta mä en tiedä, mulla jotenkin joku pieni kynnys tuli tossa just sen edellisen, tai oikeastaan tää koko syksy, miten tossa meni, niin jonkunlainen kynnys. Siis ei nyt varsinaisesti niinku siihen sinällään, että niinku ei tavallaan, en mä tiedä uskaltaisi, mutta siis silleen, vai jotenkin ei vaan niin kuin saanut aikaiseksi. Vaikka pelivideoita tuli kuvattua kumminkin aika paljon. niin ei kumminkaan tätä saanut jotenkin aikaiseksi sitten tehtyä, vaikka mulla aina välillä tuli sellaisia tosi hyviä, no niin. Mutta siis videoaiheita, mistä olisi voinut puhua, mutta sitten jotenkin se aina vaan jäi. Mutta en mitä nyt kun toi syksy on tosta hoidettu, yliopisto-opiskelut saatu jotenkuten rullaamaan, niin ehkä jos nyt keväällä oikeesti niin pääsis, sais se inspiksen ruveta tekemään se, minkä takia mä tän kanavan ylipäätänsä alun perin perustin tai tein. Perustaminen kuulostaa jotenkin hirveän sellaiselta viralliselta ja sellaiselta, niin. Mut katotaan. Mä en sinällään halua ottaa tästä, enkä mä oon itse ottanutkaan tästä mitään stressiä tästä kanavasta, koska tää nyt oli alun perinkin vähän sellainen niin kuin kokeiluluontoinen juttu. Mutta mä ajattelin, että mä voisin tässä videossa ihan höpistä vaan tosta viimeisestä puolesta vuodesta oikeestaan, eli tosiaan noista yliopistojutuista nyt lähinnä omia mielipiteitä. Mä taas mietin, että tää on tosi laaja aihe nyt, kun on puoli vuotta mennyt. Ja mä en tähän taas millään tavalla niinku valmistautunut, joten saa nähdä miten lähtee liikkeelle. Ja sun ääni kuostaa vähän tällaiselta röspimmalta, niin mä heräsin tossa oikeastaan puoli tuntia sitten vasta. Joten silleen, en nyt koomasena enää olla, mutta vähän ehkä ääni sellainen aamuraspi löytyy, mutta Ehkä te saatte sen verran ehkä just selvää siitä, mitä mä puhun. Okei, joo, tein siinä varmasti huomasitte pienen leikkauksen, niin piti tarkistaa, että koska mä sen oikeesti tein sen viimein. Siis se oli toukokuussa. Mä muistin, että mä tein niin kuin periaatteessa kesän jälkeen, mutta siis niin kuin toukokuussa viimeksi. Eli pitäisikö mun sit kumminkin aloittaa ihan niin kuin niistä kesähommista. Miksi tää meni on tummaksi? No, en tiedä. Niin tosiaan, mitä sen jälkeen? Oikeastaan vasta tässä niinku pienimuotoisen recapin. Eli tosiaan pääsykokeethan itse asiassa tänne taisi olla vielä sen jälkeen. Se oli joku 20. jotain päivä. Oli pääsykokeet ja mulla oli erittäin hyvät fiilikset niistä, se oli tuttu homma, koska mä olin kerran aikaisemmin jo kokeillut. Koe oli kyllä erityyppinen ja siihen myös valmistauttiin eri tavalla. Eka kerralla siihen pääsykokeeseen oli kirja ja tällä toisella kerralla oli artikkeleita. Ja pääsykokeessa oli muistaakseni pelkästään sellaisia kohtuullisen lyhyitä esseitä. Niitä piti, olisiko niitä 6 pitänyt tehdä. Ja mulla jäi erittäin hyvä maku siitä. Tentin jälkeen koin, että se meni erittäin hyvin ja että mulla on hyvät mahdollisuudet päästä. Ja
No, se nyt on aina se, että sen jälkeen sitten vaan ootellaan. Ja tosiaan kesätöissä olin taas samassa paikassa, missä viimeksi, eli seurakunnalla. Ja se meni ihan siinä niin sanotusti lepposasti, eli tuttu paikka ja ei mitään, tutut työntekijät, tuttu pomo, niin kesä meni siinä ihan niin kuin oikeastaan omalla painollaan, ei niin kuin siinä tavalla aika tylsä kesä, että oikeastaan mitään ei tapahtunut, paitsi mä pääsin vihdoin käymään Assemblyllä kesällä, joka oli erittäin sellainen niin kuin, tiedätkö, se vähän synkkää sanoa, että se oli kesän kohokohta, mutta vähän tällaista niin kuin erilaista tekemistä. Ja siellä tosiaan kumminkin jonkunlainen nimi, tämä tässä kuulostaa hirveän ylimieliseltä, mutta siis kumminkin semmoinen, joka pyörii noissa somepiireissä sun muuten, niin oli tosi kiva mennä sinne, koska mä itse oon laitettavasti semmonen, että mä en hirveän hyvin nyt niin kuin tuntemattomien kanssa mene tonne vaan heittää läpyskään. Niin se oli tosi kiva, että siellä oli valmiiksi sellaisia, jotka jollain tavalla netin kautta mut tunsi. Ja mä tunsin heitä. Niin se tavallaan, se oli ihan erilainen lähtökohta sille. Koska jos siellä ei olisi ollut ketään, niin se olisi todennäköisesti ollut aika tylsä meikäläiselle. Mutta siellä tosiaan tuli sellainen oikein mukava vastaanottokomitean suorastaan. Mutta mä en tiedä siihen Assemblyyn rupea sen. Mä oon itseasiassa pelikanavalle siitä tehnyt höpinä videon, niin mä nyt siitä rupea sen tarkemmin puhumaan. Mutta itse asiassa ennen Assemblyyhän oli tullut jo nämä tulokset. Ja sen oikeastaan ties sen, kun sen kirjeen sai omiin kätösiinsä. Että nyt taisi tärpätä, koska siis sehän on se juttu, että jos on ohut kirja, siellä on pelkästään se yksi lappu, missä on sun pistemäärä, että sanotaan, että etpä päässyt. Jos sä pääsit, siellä on se lappu, siellä kerrotaan, että sä pääsit, ja siellä on muutamat sellaiset ohje-info-läpyskähommat, niin kuin siellä myös oli. Ja täytyy sanoa, että oli kyllä niin kuin erittäin hyvät fiilikset kyllä, kun sen pääs availemaan. Se oli vähän sellainen samantyyppinen taas kuin mikä oli kun sain tietää, että olin saanut ylioppilaskirjoituksista psykologiasta laudaattori, niin se oli jotenkin sellainen niin kuin kun itse on kuitenkin silleen kohtu itsekriittinen kumminkin, musta tuntuu, että aika monet kyllä taitaa olla, mutta ne on ollut niitä tavallaan sellaisia hetkiä, että on itse niin kuin tajunnut, että niin kuin osaa asioita ja niin kuin sellaisia asioita, mistä voi tavallaan olla sitä ainakin jollain tasolla niin kuin ihan ylpeä. Niin kyllä se oli niin kuin sellaiset hienot fiilikset. Fiilikset toki sitten taas melkein saman tien heräsi nämä kaikki ajatukset, että aikamoinen elämänmuutos tulossa, mutta se loppujen lopuksi oli lopulta yllättävän pieni se, kuinka paljon mä sitä asiaa stressasin. Mutta se voi johtua oikeasti siitä, että kumminkin aika pitkään oli sellaista paikallaan junnaamista. Niin tavallaan se, että sit pääsis niinku näitä, tai tuli se niinku tieto, että nyt mä pääsin eteenpäin. Pääsen niin kuin sitä kohti, mitä tässä on niin kuin tavallaan muutama vuosi niin kuin haluttu, mutta ei olla onnistuttu. Ja tämä meni varmaan ihan hyvin, koska mä en tiedä, olisiks mä... Niin. Kaikki ihmiset kypsyy kumminkin vähän eri aikaa. Ja vaikka mä olin jo tosi vanha ja nyt vielä vanhempi, niin ehkä se mulle oli just oikea kohta viime vuonna. Että ehkä mä olin jollain tavalla sitten niin kuin ehkä vielä valmiimpi tietyllä tavalla käsittelemään sitä muutosta. Että jotkut menee suoraan lukiosta, hattua nostan heille tietyllä tavalla. Ei olisi mulle sopinut yhtään. Se on niin kuin tosi helppo sanoa nyt ainakin jälkeenpäin. Eli mä kyllä niin kuin... Vaikka mä tietyllä tavalla ajattelen, että tässä meni vuosia hukkaan, niin toisaalta se oli ehkä ihan hyvä juttu. Se oli ehkä mulle ihan niinku se
se miten niiden asioiden piti mennä. Mutta tosiaan mähän hain myös toiseen AMK:n puolelle, joka meni suoraan sanottuna ihan päin persettä. Mä en ymmärrä, mitä siinä tapahtui. Mä käytännössä sain siitä hylätyn siitä tentistä, joka mä en tiedä, miten se käytännössä. Mä siis, niin. Mun piti pistää sinne, koska niitä tuloksia, tarkkoja tuloksia ei saa, jos et sä niin kun pyydä niitä tarkemmin. Niin mun piti pyytää, mutta sitten se jotenkin tuli taas tää niinku suunnittelu tän elämän muutoksen, koska mä tiesin, tai siis siinä vielä vaiheessa tietysti, että mä meen tähän toiseen, koska mä en sinne toiseen päässyt. Niin tavallaan se jotenkin, se ensiksi jäi, ja sitten mä rupesin ajattelemaan, että mitä mä hyödyn siitä. Jos siellä on tapahtunut joku virhe, että ne ei ole vaikka mun paperi jonnekin hävinnyt matkan varrella, niin okei, mitä mä kostun siitä. Jos se taas on joku sellainen juttu, koska siellä on psykologisia testejä ja näin päin pois. Jos sieltä on käynyt ilmi, että mä oon ihan hirveä ihminen tai epäbalanssissa, siis epävakaana, niin se oli se sana. Niin haluuks mä oikeastaan edes tietää sellaista? Mitä mä hyödyn siitä, että mä oon testissä saanut sellaisen? Niin sit mä jotenkin ajattelin, että ehkä se on vaan parempi antaa, en mä siitä niin kuin hyödy oikeesti mitään. Mut siis se oli todella yllättävä mulle, koska mä koin, että se meni tosi hyvin, tai siis ainakin hyvin, niin kuin kaikki nämä psykologiset osuudet sun muut. Mikä itse asiassa oli erittäin jännä, mikä mua itteni jäi kyllä vaivaamaan jälkeenpäin, oli se viimeinen, eli psykologin haastattelu. Ja hänellä oli siinä käsissään näitä kaikkia papereita, mitä oli kaikista jutuista tehty sen päivän aikana siihen mennessä. Ja mun itselle jäi jotenkin hyvin vahvasti mieleen se, kun hän yhtäkkiä kysyi, että onko sinulla ollut, tai siis niin kuin, onko sinulla, tai onko sillä niin kuin, minkälaisia oppimisvaikeuksia ollut niin kuin elämässäsi. Niin se, niin kuin, se yllätti mut todella paljon siinä, ja koska siis eihän mulla ole ollut koskaan mitään. Ja tietysti heti heräsi, että niin kun, oliko tässä nyt niin kun tämän päivän jutuissa jotain sellaista, joka viittaisi siihen. Niin se oli sellainen, joka itteni jäi kyllä todellakin paljon häiritsemään. Kyllä se vieläkin aina vähän silleen mietit, että oliko se nyt oikeasti sit jotain, joka sellaiseen viittaisi. Koska, niin. En mä tiedä, jos mä nyt yliopistoon pääsin, niin ei mun varmaan mitään ihan hirveitä oppimisvaikeuksia luvissa olevan. Mutta se olisi niin kuin mielenkiintoista tietää, että minkä takia se kysyi sitä, oliko siellä tosiaan jotain. Koska mä oon myös kuullut siitä, että tollaisissa tilanteissa saatetaan heittää joku sellainen yllättävä kysymys, että nähdään miten se reagoisi toinen. Koska se tavallaan kuuluu vähän siihen työhönkin sillä, että osataan reagoida nopeasti sosiaalisissa tilanteissa. Mä itse mun mielestä ihan ok. Mä tietysti olin vähän silleen, että niin kuin, no ei kyllä mun tietääkseni. Että Mut se oli tosiaan sosionomikoulutus Hämeenlinnan se AMK-puoli. Ja se minne mä pääsin ja missä mä nyt on ollut oli sosiaalitieteet Itä-Suomen yliopiston Kuopion kampuksella, jota mä nyt on tässä sen puolisen vuotta, no syksyn, vedellyt. Joten nyt niin kuin päästään aiheeseen 15 minuutin jälkeen. Perinteinen. No joo, en enää jotenkin jaksaisi sanoa, että vedetään lyhyesti, koska mä tiedän, että mun tyyli on tämmönen vähän ehkä turhankin polveileva kerronta, mutta se on mun tyyli ja mä en sitä ala muuttamaan muuttamisen takia. Tosiaan opiskelut alkoi ja siinä oli mun sellainen muutaman viikon NS-loma töiden jälkeen, joka, no se nyt meni lähinnä niin kuin sellaisessa pienessä stressissä tietysti. Kämpään sain hommattua faijan tutun kautta. Eli faijan tutun sisko omisti kämpän täällä, jossa mä nyt oon ollut tämän puoli vuotta. Ja loistavalla paikalla oleva kämppä, kalustettu,
Ei tarvi maksaa vedestä, ei tarvi maksaa sähköstä, vuokra 430, joka on erittäin hyvä. Oma pesukone, mikro, mitäs kaikkea tästä olikaan. Eli käytännössä kuulostaa täydellistä pakkaukselta. Mutta mikä tässä nyt on ainoa oikeastaan se negatiivinen puoli, on se, että tämä vuokranantaja, eli faijan tutun sisko, käy tällä välillä. Ja faija hoiti tämän, oikeastaan tämän koko vuokrahomman siinä periaatteessa. Että ja hän väittää, että tämä vuokranantaja olisi sanonut, että hän käy vain muutaman kerran vuodessa täällä. Mutta nyt on tänne syksyn aikana jo käynyt ilmi, että asia ei ole ihan näin. Eli käyntikertoja on tullut useita. Jos nyt ruvetaan niinku laskemaan päiviä yhteen, niin mahdollisesti olisi ehkä jopa ollut parin viikon ajan. Niinku, no sanotaan 10 päivän, yli 10 päivän ajan varmasti. Ja useita kertoja täällä. Ja itse asiassa on myös tänäänkin tänne taas tulossa, jonka takia mä nyt vähän tälleen, ei voi sanoa aamulla, koska kello on jo 12, mutta kohta. Mutta siis nopeasti heräämisen jälkeen, että mä kerkeen tän nauhoittaa. Niin se on oikeastaan se ainoa negatiivinen asia ja aika iso negatiivinen asia, koska mä kuvittelin vuokraavani yksiön, mä maksan yksiöstä, okei, vähän halvempaa hintaa, mitä ehkä muuten tällaisella paikalla, mutta kumminkin. Ja koska se, kun tämä arvon vuokranantaja tulee tänne, niin se kumminkin rajoittaa mua jonkun verran, koska mä en ole ensinnäkään tottunut asumaan tai soluasumiseen. Ja mä oon vähän sellainen, että ei se oikein taida olla mun juttu. Niin se kumminkin vähän rajoittaa tätä olemista. Okei, mä nyt en muutenkaan tällä mitään ihan hirveän ihmeellistä yleensä tee. Mutta on se vähän sellaista kumminkin niin kuin tarkkailua, että kuuntelua, että mitä se nyt tekee ja miten mä voin tehdä. Eihän se tietysti välttämättä tarvitsisi olla, mutta sellainen mä oon. Niin se on ollut sellainen oikeastaan ikävä asia tässä niin kuin asumishommassa. Mä olisin periaatteessa voinut tehdä jonkun pienen kierroksen tässä esitellä kämppääni, mutta no ei se tällä hetkellä nyt edes niin hirveen likainen oo, mutta ehkä pitäisi vähän katsoa, että mitä näkyy missäkin. Onko mulla jotain raskauttavaa materiaalia edessä esissä, niin ehkä jossain myöhemmässä vaiheessa sitten. Mutta tää on erittäin hyvä kämppä ja tosiaan erittäin hyvällä paikalla tässä rautatieaseman ja bussiaseman ihan kadun toisella puolella. Torille on muutama 100 metriä, okei, yliopistolle on yli 2 kilsaa, se on ehkä se pahin juttu tässä sijainnissa, mutta eipä sekään nyt ollut mikään ylivoimainen. Mutta joo, asumishommat selvis, tulin tänne, no porukat tietysti heitteli, periaatteessa tultiin, ja sittenhän se yliopisto siitä lähti käyntiin. Alku oli todella löysää, sehän on ihan käytännössä varattu vaan tällaiselle niin kuin sisäänajolle niin sanotusti ja tällaisen niin kuin tutustumishommille ja näin päin pois. Ja opiskelunkin suhteen aika pitkälle syksyyn oli kohtuullisen kevyttä. Itellä ehkä, koska edelleenkään mä en oo hirveän sellainen tietyssä tilanteessa sosiaalien vieraiden ihmisten kanssa. Ja varsinkin kun ollaan yliopistossa, joka on aika sellaista vapaata, niin oikeastaan tämä kaikki tutustuminen ja sosiaalisoituminen, nyt en tarkoita tällaisen niin kuin, no en mä nyt rupea, mä en tiedä kuinka moni sieltä te ettei tietää sanaa tai termiä sosiaalisaatio, mä oon hiljaa siitä, niin mut kumminkin tällainen niin kuin, että luodaan, levitellään niitä lonkeroita, no en mä tiedä mikä vertauskuva tääkin taas oli, mutta ymmärrät varmaan pointin. Niin se perustuu tosi paljon omaan aktiivisuuteen ja sellaiseen niin kuin että mennään baariin tai jonnekin sellaiseen, joka itselle on niin kuin jäänyt valitettavasti aikaisemmassa nuoruudessa todella vähälle. Mulla on tosi vähän sitä kokemusta ja se on tavallaan sen takia itselle vähän sellainen niin kuin jännä paikka. Ja mä en oo hirveen niin kuin
silleen tietyllä tavalla, en tiedä sinut sen kanssa, se on vähän väärin ehkä sanottu, mutta se ei ole ehkä itselle sellainen niin luonteva tapa viettää aikaa. Että mulla on ollut aina nuoruudessa se, että se on tavallaan ne koulukuviot on ne, milloin ne on tavallaan ne ihmiskontaktit on kaikkein luontevimpia mun kannalta. Ja sen takia tässä on ollut tosi vaikeeta, kun tää on aika hajanaista. Ja just mikä nyt tämän puolen vuoden aikaan voi sanoa, ehkä on negatiivisin asia yliopistossa mun kannalta, on just se, että koska tää on hajanaista, tää on taas tosi vapaata itsenäistä opiskelua, niin tässä ei oikeastaan tuu sellaista varsinaista tietyllä tavalla sellaista ryhmää tai ryhmähenkeä, mikä on niin kuin, mikä on esim. Yläasteella ja vielä oikeastaan lukiossakin aika vahvasti se oma porukka. Niin musta tuntuu, että tässä ei oikein tuu sellaista missään vaiheessa, ainakaan itselle. Just sen takia, että noi tollaiset omaan aktiivisuuteen ja tollaiseen niin kuin pohjautuvat jutut, ei ole se mun juttu. Niin se on ehkä ollut sellainen ikävä juttu. Okei, kyllä mä nyt on saanut tässä vähän sellaisia niin kuin voisiko sanoa hyvän päivän tuttuja. Mä en tiedä, voiko niitä varsinaisesti vielä ystäviksi sanoa. Joiden kanssa nyt sit niin kuin tavallaan tulee varsinkin just siellä yliopistopuolella hengaantua. Mutta eipä nyt oikeastaan sen ulkopuolella vieläkään oikein nyt sen pahemmin. Olen mä nyt muutamissa jutuissa käynyt, mutta sielläkin mä oon jotenkin taas tajunnut sen, että mä en vaan jotenkin, mä en ensinnäkään osaa olla sellainen niin kuin mingling niin sanotusti, mikä englannissa on, eli siis tällainen niin kuin on joku, jotkut bileet ja sitten siellä pitäisi niin kuin heittää niin kuin läpyskää vähemmän tuttujen kanssa, niin mä en osaa sitä, tai mä ainakin koen, että mä en osaa sitä, ja mä en jotenkin tunne sitä tilannettakaan hirveän mukavaksi. Mä en tiedä, ehkä mä oon siinäkin asiassa vähän turhan itsekriittinen, että mä ajattelen liikaa sitä, mitä muut ajattelee musta. Sanoinko mä jotain typerää, tai vaikutaks mä jotenkin tyhmältä, tai muuten näin pois. Että se vaan niinkun olisi pitänyt tässä nyt syksyn aikana enemmänkin vaan niin kuin tavallaan pakottaa tietyllä tavalla siihen mukaan, koska mä uskon, että sekin on vähän sellainen, että siihenkin oppii. Ja jos mä nyt en opi sitä tässä niin kuin alussa, niin sitten se kynnys taas kasvaa niin kuin vuosien varrella vielä ja vielä isommaksi, ja todennäköistä on, että mä en koskaan pääse siihen niin kuin porukkaan ihan täysimittaisesti mukaan. Ja mikä itsellä on kans vaikeeta on se, että tässä, minkä mä periaatteessa tiesinkin, että sukupuolijakauma on aika vahvasti siellä kauniimman sukupuolen puolella. Eli naispuolisia on todella paljon enemmän mitä miespuolisia. Eli miespuolisia on, onkohan meitä 6? Ja naisia on sitten joku 40. Ja koska mulla itellä on valitettavasti hirveän vähän kokemusta naisten kanssa tai oman ikäisten naisten kanssa juttelemisesta, niin se jotenkin vielä on ehkä vielä se kynnys sitten vielä isompi. Mä jotenkin tiedostan kyllä sen, että niin kun eipä ne naiset nyt sen kummoisempia juttelupartnereita oo, mutta siinä on sellaisia, se on kans kun ei ole niin kun tottunut eikä kokemusta siitä asiasta, niin sitten se on vähän sellainen outo, jännittävä ja pelottava. Mutta on se nyt oikeastaan muutamia sellaisia naispuolisiakin tullut, jonka kanssa nyt pystyy ihan juttelemaan asiallisesti. Mutta tämä nyt taas liittyy siihen vähän, että mä oon itse tosi hidas tällaisissa niin kuin tutustumisprosesseissa. Et mä muistan yläasteellakin, mulla käytännössä meni koko ensimmäinen vuosi siihen, että mä opin niin kuin vähän edes tuntemaan niitä ihmisiä ja näin päin pois. Että oikeastaan niin kuin 9-luokka oli vasta sellainen, jossa mä niin kuin oikeasti koin itteni turvalliseksi siinä porukassa. Mä en tiedä, mikä tää random käsiliike oli. Koin itteni turvalliseksi siinä porukassa ja koin, että mä pystyn ilmaisemaan itseäni enemmän sillä tavalla, millä mä
luontevimmin pystyn tai osaan. Ja niin kuin niin. Tässä on tavallaan puoli vuotta vasta mennyt, että pitää antaa aikaa kyllä itsellekin, että ei nyt saa ihan liian turhan itsekriittisesti mennä, mutta tämä kevät nyt on aika tärkeä siinä mielessä, että pitäis nyt koittaa vaan mahdollisimman paljon mennä mukaan juttuihin, vaikka se nyt ei tuntuisikaan itsellä välttämättä niin mukavalta, koska se on tosiaan sitten jatkossa varmasti parempi juttu. Mutta se varmaan on aika hyvin tuosta niin kuin sosiaalisesta puolesta. Opiskelu on oikeastaan ollut niin stereotyyppistä yliopisto-opiskelua, mitä niin kuin etukäteen voi oikeastaan antaa. Eli käytännössä kaikki tähän mennessä on ollut sen tyylisiä, että professori tai itse asiassa professori ei ole tainnutkaan nyt yhden tai kaksi kurssia ehkä pitänyt maksimissaan, mutta tämä kurssin pitäjä on siellä luentosain edessä, heittelee yleensä dioja tai siis näytölle, ruudulle, screenille ja höpistään asioista ja opiskelijat tekee ahkerasti muistinpanoja tai sitten ei. Eli erittäin tällaista, niin kuin, miten yliopisto-opiskelua kuvataan esim. Niin kuin jenkkileffoissa tai näin päin pois, niin erittäin, erittäin osuvaa kuvausta voi suoraan sanoa. Ja se on oikeastaan sellaista, mihin on jo periaatteessa tottunut oikeastaan niin kuin koko koulu-uran niin sanotusti tai opiskelu-uran. Eli siis aika samanlaista yläaste-lukio-tyyliin. Periaatteessa se on samanlaista, mutta on vaan ehkä isompia massoja siellä ja se luokka on vähän erilainen. Tai luentosali tässä tapauksessa, ei luokka. Mutta aika tällaista peruspassiivista opettamista, josta voi olla tietysti montaa mieltä, että onko se välttämättä paras opettamistyyli, mutta mä oon itse siihen tottunut ja se itselle sopii periaatteessa ihan ok. Ja niin. Se on vähän sellaista, että siinkin on tosi paljon ollut vaihtelua, että jotkut puhuu tosi paljon niiden diojen PowerPointteja, ne aika usein on PowerPoint-esitysten ulkopuolelta, ja jotkut taas käytännössä vaan lukee ne asiat, mitä siellä PowerPointeissa on, eli se vaihtelee tosi paljon, että kuinka skarppina sun tarvii olla siellä luennoilla ja tehdä muistiinpanoja. Jos joidenkin, niin siellä pitää niin kuin käytännössä koko ajan kirjoittaa. Ja siinä on ainakin pikkasen kehittynyt tällainen taito, että kirjoitat samalla ja kuuntelet koko ajan, että tuleeko sellaista informaatiota, mitä pitää kirjoittaa ylös. Et siinä on ainakin koen, että on jo pikkasen kehittynyt tässä puolen vuoden aikana. Aika monella kurssilla, varsinkin näillä laajemmilla kursseilla, on luento tenttien lisäksi, eli niin, tentti, jossa kysellään luentoihin liittyviä asioita, on ollut myös kirjatenttejä, eli siis samaan aiheeseen liittyviä kirjoja tai kirja, jotka pitää sitten lukea ja tehdä. Tehdä tentti. Tosi hyvin selitetty. Ja niitä pystyy yleensä suorittamaan myös vähän niin kuin jälkeenpäin sähköisenä tenttinä. Mä oon yhden sähköisen tentin tehnyt. Eli siellä mennään käytännössä sellaiseen bunkkeriin, voisi suoraan sanoa, tehdä erittäin tarkoin valvottuun tilaan, jossa on muutama kone. Sitten menee muutama ihminen tekemään omia tenttejään ja avaat koneen ja sieltä tulee randomisti muutama kysymys kirjaan liittyen, ainakin siinä tentissä, minkä mä kävin tekemässä. Ihan hyvä juttu ja itse asiassa pitäisi tässä kohtaa tehdä toinen sähköinen tentti koneella. Nyt on tietysti aina mukavampi kirjoittaa kuin käsin ja ihan mukava tai hyvä maku jäi sitä ensimmäisestä sähköisestä tentistä. Ja opiskelijat on mennyt erittäin hyvin tulosten perusteella. Oikeastaan tuossa nyt ennen joulua tuli oikeastaan sellainen ensimmäinen huono tulos, mutta muuten on ollut tosi paljon vitosta, eli siis tosiaan arvosteluhan on 1-5, ykkösellä pääsee läpi vielä. Ja tosi paljon on ollut vitosia, 1-4 ja taisi olla muutama 3, eli siis niin kun tulosten perusteella tosi hyvin, tosin ne varsinaisesti ei ole hirveästi väliä, kuinka paljon sä nyt saat siitä, kunhan sä pääset läpi. Että jälkeenpäin niitä ei vissiin ihan hirveästi katsota. Mutta on se tietysti kiva saada parempia tenttituloksia.
Ja tuota, tosiaan se ikävämpi juttu oli, koska on vähän pakko ottaa jo ekana vuonna sivuaineopiskelu tai siis opintoja suorittaa, niin tuota, on ottanut psykologiaa, tai kerkesin sitä syksyllä yhden kurssin ottaa. Se oli erittäin tiukkaan paikkaan, silloin rupesi oikeasti jo vähän siinä loppusyksystä tulee vähän enemmän noita kursseja ja rupesi muuttumaan jo aika tiukaksi. Mä otin sen siitä vähän sellaiset niin kuin kokeilu. Paljonko mulla itseasiassa akku? Kyllä vissiin akku on ihan tarpeeksi. Niin tota, vähän silleen niin kokeilu luontoisesti, että katsotaan, että miten tää menee. Ja tota, todella vaikea aihe. Se oli kognitiivinen ja neuropsykologia. Just tällaista niin neuropsykologiassa kaikki hermojuttuja ja muita, jotka on tosi vaikeita, liittyy melkein enemmän biologiaan. Ja ne ei mua suoraan sattua oikeastaan edes hirveästi kiinnosta. Ja tenttiä varten piti luentojen lisäksi lukea 2 varsin paksua englanninkielistä tieteellistä tekstiä sisältävää kirjaa. Ja ne oli tosi raskaita lukea. Niitä ei onneksi tarvinnut lukea kokonaan, ne oli jotain 1000 sivusia, mutta 300-400 sivua piti lukea molemmista. Ja koska mun tosiaan oli aika haipakkaista muuten, mun jäi 4-5 päivää aikaa lukea siihen tenttiin. Mutta ei sekään nyt ollut ihan tarpeeksi lukea niin kuin 600-700 sivua, ei vaikeata englanninkielistä tekstiä plus luentojutut. Ja tota, hylätty tuli tentistä. Se mun mielestä meni silleen ihan ok, eli mulla jäi sellainen fiilis, että tässä on mahdollisuudet päästä läpi. Ennen tenttiä mulla oli sellaiset fiilis, tai ennen kuin mä rupesin lukemaan, tai olin lukenut jonkun päivän, niin mä meinasin jo luovuttamaan, että ihan sama. Mutta tota, hylätty tuli, se oli ensimmäinen hylätty, mutta koska se on sivuaineopintoja, niin mun ei välttämättä, mä en jaksanut mennä uusintaan enää ollenkaan. Niin tota, mun ei, se ei sinällään ole mikään katastrofi, että tota, olisi tietysti tavallaan voinut helpottaa tätä kevättä, että ei olisi niin pakko nyt raapista tiettyä määrää opintopisteitä kasaan, koska se on se 55-60 opintopistettä, mitä suositellaan tekemään. 55 on vissiin se raja, että yliopisto saa sitten vissiin vähän lisä cashia siitä. Mä en tiedä, miten se käytös menee toi juttu, mutta tota, näin mä ymmärsin. Ja tota, periaatteessa 60 on sit se ns. Oikea tahti, eli kandi on tarkoitus tehdä 3 vuodessa. Se on 180 opintopistettä yhteensä, eli 60 per vuosi. Mutta tota, itse asiassa joo. 15 minuutin missäkään kohtaa aina leikkaseen, pätkäseen, muista. Mutta tota, olisikohan siinä aika hyvin tota nyt tää mitä tässä nyt on tapahtunut viime kerran, eli yli puolen vuoden aikana. Niin tota, ihan sellaiset ok fiilikset tällä hetkellä. Tällä hetkellä tästä yliopisto-opiskelusta. Että tota, jotenkin vähän silleen aina takaraivossa pelottaa, että tuleeko sellainen juttu, että oikeasti niin kuin oikeasti tulee sitten sellaista, että ei, niin kuin, ei enää onnistu oikein. Asiat muuttuu liian vaikeaksi tai jotenkin niin kuin, koska tota, tämä on kumminkin se, jota tässä nyt on oikeastaan 4 vuotta odotettu tätä elämänvaihetta. Niin sitten toisaalta vähän silleen niin kuin takaraivossa vähän jänskättää se, että sitten jos niin kuin tuleekin semmoinen fiilis, että ei pysty, ei jaksa. Ja tota, pitäisi ehkä, tai itse rupeisi tuntua, että pitäisi lopettaa. Niin semmonen tilanne kyllä pelottaa jonkun verran, että joutuisi sitten tavallaan niin kuin takaisin oikeastaan siihen tilanteeseen, missä oli. Mutta tota, en mä tiedä, tällä hetkellä vielä ihan hyvät fiilikset sen suhteen. Ja mikä tässä on itselleen ollut iso voitto tietysti ihan näiden opiskelujuttujen lisäksi on se, kun ekaa kertaa muutti pois kotoa. Ja on tässä sen puolen vuotain syksyn aikana oppinut ihan ok pyörittää jo omaa arkeen. Ainakin jollain tavalla. Niin tota, se on kans itselle sellainen tosi iso juttu. Ja tota, ja tavallaan se on sellaista juttua ainakin, joka jää itselle sit niin kun säästöön, vaikka tässä nyt tapahtuisikin jotain sellaista, että sattuisi jäämään opiskelut kesken, niin se on taas sellaista niin kun, mikä jää sinne
näkymättömän pankkiin, muistoihin, säästöön, että niin kuin ensinnäkin se, että on näitä käytännön asioita, osaa hoitaa, mikä on ollut itselle aina vähän epäilyksenä, kun ei päässyt testaamaan, ja sitten ihan niin kuin henkisellä tasolla se ajatus siitä, että pärjää niin kuin itsekseen. Niin ne on niitä sellaisia tärkeitä juttuja, joita tästä jää käteen ihan niin kuin joka tapauksessa. Mutta en mä tiedä, ei tässä varmaan muuta. Mä oon tässä nyt varmaan, mä en tiedä kuinka paljon mä nyt on typerästi heilunut tästä. Tää on varmaan tosi levotonta. No, toivottavasti nyt ette varmaan edes katso tätä videota siinä mielessä, vaan tää pyörii taustalla. Mä oon itseasiassa miettinyt, että mä voisin periaatteessa ruveta kuvaamaan näitä ihan webbikameralla ja tuolla paremmalla mikillä, koska mun päästä tässä nyt ei ole kumminkaan se pääjuttu. Ja tää on kumminkin kohtuu huonoa äänenlaatua verrattuna tohon mikkiin, mitä tää nauhoittaa. Mutta taas toisaalta mä taas ajattelin, että jotenkin kun olet ihan vlogikanavaa, niin nyt se pitää tehdä ihan niin kuin videokameralla. En tiedä, tätäkin pitää. Te voitte pistää kommentteihin siitä, että onko väliä, onko toivomuksia sen suhteen. Jos tässä nyt pikkasen niin kuin aktivisoiduttaisiin tämän kanavan suhteen, koska mä tässä pari kertaa nyt striimaillut tässä vuoden alusta ja ollut tosi mukavaa puuhaa taas se pitkästä aikaa. Tai oikeastaan mä striimaillut muutenkin aikaisemmin tässä nyt viime vuonnakin, mutta se jotenkin maistunut niin hyvältä, mitä se nyt on taas maistunut, ja varsinkin viime striimissä, mitä mä kuvailin, niin rupesin puhumaan tosi paljon kaikista tällaisista olevina NS-syvällisimmistä aiheista, ja mä tykkäsin siitä tosi paljon, koska mä olen kruunaamaton Paskan ja Johannan mestari, se on mun mielestä erittäin mukavaa. Ja se on tavallaan sellainen, että mä saan puhua niin paljon kuin haluan. Ja muiden on pakko kuunnella. No okei, se ei ihan niin mene, mutta kumminkin. Se on semmonen areena meikäläiselle, että mä pääsen tietyllä tavallaan toteuttaa siinä itteemmin. Okei, mä pystyn videolla kanssa, mutta se on kumminkin vähän eri juttu. Mutta nyt varmasti nyt oikeasti pakko lopettaa tää. Mä ehkä saatan jopa kuvata tähän heti perään toisen, jossa on ihan sellainen jonkunlainen aihe, joka mun piti kuvata jo syksyllä. Mä en tiedä kuinka hyvin mulla ne ajatukset, mitä mun siitä videoa varten oli silloin syksyllä enää tallessa, mutta katsotaan. Mutta tää video loppuu tähän. Kiitokset kaikille. Pistäkää kommentteja. No oikeastaan voit laittaa ihan minkälaisia kommentteja aiheesta tai ihan niin kuin mitä mieleen tulee. Luen niitä erittäin mielelläni ja varmasti vastaan kaikkiin kommentteihin, joihin on jotain järkevää vastattavaa. Suuta rupeaa kuivaa, pakko juoda ainakin jotain. Mutta lämpiät kiitokset kaikille, oli taas mukava päästä höpisemään tälle vlogikanavalle ja katsellaan, toivotaan, että pääsis tätäkin taas tekemään sitten aika paljon aktiivisemmin. Mutta ei siinä muuta, kiitokset kaikille, että katsoitte ja erittäin loistavaa vuotta 2015 ja jatkoa, viikon, päivän jatkoa, miten niin ikinä onkaan, se on meikä se vuodesta. Morjens!